aamupoikien kanssa. Kari Savolainen, englanninkielisen koulutusohjelman vastaava täällä Hagahelian Vierumäen toimipisteellä. Tämä kuulostaa erittäin mielenkiintoista, että tämmöinen englanninkielinen kansainvälinen opiskelu tällaisessa urheilussa. Kerro vähän siitä. Joo, tässä on historiaa vuodesta 2002 lähtien, jolloin räätälöitiin tämmöinen koulutusohjelma, jossa niin kuin aika pitkälle keskitytään valmennuksen opintoihin. Ja sikäli aika ainutlaatuinen koko maailmassa, että tämmöistä yhden tai kahden lajin suuntaan keskittyvää opetusta niin korkeakoulutasolla saa hyvin harvassa maassa. Kuinka paljon teillä on kansainvälisiä opiskelijoita esimerkiksi tällä hetkellä Vierumäellä? Kyllä meillä on semmoinen neljäsosa yleensä sitä. Se on aika paljon. Porukasta. No joo. Meillä on 20 aina sisäänotossa vuosittain, että ei se nyt sitten pääluvullisesti niin iso ole, mutta se vähän vaihtelee eri vuosina. Eli valmennettavat lajit siis, mitä tässä opiskellaan, jääkiekkovalmennus ilmeisesti, mikä se on toinen? Jääkiekko on päälaji ja sitten on palloilulajit yleensä ja mailapelit, niitä me markkinoissa käytetään. No, tämä siis jääkiekkovalmennus on kuulostaa niin kuin hirveän mielenkiintoiselta opintolinjalta. Siis treenataanko tämmöistä niin kuin takatukan kasvatusta ja purkan syöntiä ja oikeaoppisesti pikkutakin valinta? Joo, kyllä se kuuluu ilman muuta. Se pitää automaattisesti kakkosvuoden opinnoissa olla mukana. Mutta siis käytännössä, miten opiskellaan jääkiekkovalmentajaksi? Minkälaisia ominaisuuksia sen niin ihmisessä yritetään kaivaa esiä kouluun? No sehän on tämmöistä ihmissuhde toimintaa, niin ainakin väittää, että osa valmentajista jopa ottaa senkin huomioon. Eli ihmissuhdetaitoja, johtamista, sitten on tietysti siis lajin tuntemusta alusta lähtien, teknisiä ja taktisia taitoja, yleensä ihmisen elimistön toimintaa ja harjoittelemiseen liittyviä asioita. Niitä ne pääsääntöisesti on. Tarvii hyvä jääkiekkovalmentaja olla itse hyvä pelaaja? No ei tarvii olla, kyllä siitäkin on aika paljon kokemuksia, aika monestakin kohdasta. Ei sitä haittaakaan, mutta ei se ihan välttämättömyystä. Mikä tekee hyvän lätkävalmentajan, jos pitäisi ehdottomasti ne pääpiirteet, tärkeimmät jutut? Top 3. Top 3. Mun mielestä se pitää tuntea se laji hyvin. Se pitää ymmärtää, mitä ne pelissä tapahtuu. Niin se on niin se pääjuttu. Että jos sä meinaat niin neuvoa toisia pelaa, niin sulla pitää itsellä olla kristallin kirkkaana se, että mitä siellä tapahtuu. Eli se pelin analysointikyky. Sitten ehdottomasti tämä ihmisten kanssa toimimisen taito. Sun pitää pystyä auttamaan sitä pelaajaa henkisellä ja fyysisellä tasolla niin kuin tulemaan paremmaksi. Ja vielä kun on lätkästä kysymys, niin tämä joukkueenakin toimiminen pitäisi jollakin tavalla saada pelittämään. Että jos niistä kolmesta nyt mä valitsisin nämä kaksi, eli lajin tuntemus ja ihmisuudetaidot, niin siinä ne melkein on. Onko Juhani Tamminen hyvä esimerkki sun mielestä semmoista esimerkillistä valmentajasta? Hän kovasti herättää erilaisia mielipiteitä suomalaisten pelaajien keskuudessa. No, kyllä mä arvostan Tamia, että Tami on särmäheppu ja se on niin intohimoinen siinä lajissa kiinni, että ja tuntee lajin vanhana pelaajana ja kokeneena valmentajana, ei siinä mitään. Tamin tapa, ulosantitapa ja muu saattaa jotenkin vähän ärsyttää ja näin poispäin, mutta kyllä siinä on ihan hokimies. Eli jos kiinnostaa opiskella kansainvälisesti englannin kielellä jääkiekkovalmentajaksi, niin ei muuta kuin tervetuloa Hagaheliaan tänne Vierumäelle opiskelemaan. Joo, tervetuloa.